osaa tankionlinesta. Onks se Sauli? Jep, sä oot aina oudossa paikassa. Missä sä edes oot? Mä en oo nähnyt sua kertaakaan tässä maassa. Missä sä oikeesti nyt oot? Tapan... tuolla sä oot. Mä näin sut ekan kerran elämässä. Ei! Voi... Toi yksi tyyppi ampuu. Sauli, kestä, minä tulen! Pelastan sinut! Menee tosta yhden tyypin vierestä vaan ja se ei huomaa mitään. Tai sit se huomasi, mutta se ei otu. Yes, kuole, älä kuole. Fail. Nyt oikeesti et tapa mua. Just kun mä aloitin ampua, niin just silloin mä kuolin. Tuolla Sauli. Sauli vaihaa asetta tai mä ammun sua. Tässä sun takana. Mikä tulityyppi? Tuolla on meidän lippu. Voi vitsi sen kanssa. Hei, mennään auttaa Mennään meidän auttaa tyyppi. Onko se Sauli valmis? Ootko syönyt? Haha, mulla on lippu vieressä. Ai niin. Ai niin, mä unohdin jo kokonaan, että siinä tuli tämmönen... Siinä oli Firebirdi. No niin, se tappoi. What? Mä spämmään aina vastustajan paikkaa. Ihan. Ei oo tää spawnipaikka on vastustaja. Ei tää on meidän tää spawnipaikka. Ok, mä otan ehkä. Mä keskityn tähän pelaamiseen. Mulla on lippu! Toi Twins on toisella. No niin, se tappoi mut kun sä et tullut auttaa. Ota, kestä! Hyvä se oli. Kuouttaa sua. No niin, mä putosin. Ota. Tuu sinne spawnipaikkaan, elikkä tänne vastustajien puolelle. Oota, mä yritän jää sinne meidän spawnille. What? Jes, kiva, me kaksi vastajan kolme. Niin, mä menen johonkin toiseen, seuraa Samua sinne, että meillä on vähän puolilaita.